Ja tervetuloa taas tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Ja kuten tässä nyt jo saa nähdä, niin puitteita on taas nostettu seuraaville leveleille. Me lähestymme raudoittajakampanjan loppua. Ei huolta, sitä on vielä jäljellä. Ja tänään nopanheitto ja improvisaatio selvittää meille, että kuinka syvälle ollaan menossa. Meillä on kuitenkin alussa 3 pelaajaa pöydässä, eli tällä kokoonpanolla aloitamme. Ja mua kiinnostaisi kuulla lyhyesti, että mikä teitä tämän session kohdalla, tämän tulevan jakson osalta innostaa. Ja lähdetään vaikka sieltä Antista liikkeelle. Moi, Antti on nimi. Mua innostaa ja samalla kauhistuttaa tämä vääjäämätön loppu, mitä kohti olemme menossa. Se mua innostaa. Mä oon Aave ja mä valehtelisin, jos mä en sanoisi, että taikuuden käyttäminen. Mä oon Helmi ja mua innostaa nähdä, kuka tää raudoittaja tuolla Havulinnan tietämillä on. Ja se todellakin tulee selviämään monen muun asian kanssa, kun me sukellamme eteenpäin. Luvassa on Merheal raudoittajat. Ryhmän johtajaksi kohonnut Eldrid johtaa teitä, Aurelio ja Nial, linnametsän vehreyden poikki pidemmälle. Te näette yläpuolellanne suuria tammia ja havupuita, jotka kohoavat levittäen oksiaan teidän suunnallenne. Ja te kuljette kumpuilevaa, kouruihin taipuvaa maastoa, joka näyttää siltä niin kuin valtava massa olisi uurtanut metsän pohjaa joskus kauan sitten. Te tunnette etäisiä tarinoita Vyrmrasta, joka olisi joskus ollut näillä mailla, vaan se ei ole se, minkä takia te olette tulleet. Te olette etsimässä jotain muuta, muinaista ja vanhaa, Minuarien kirjastoa, jossa teitä odottaa sadon kirja, mahdollisuus kenties tärvellä Nameleonin maat pysyvästi. Vaan vielä se on teiltä kätköissä. Kenties se odottaa Havulinnan jälkeen alkavassa Unhonhiiden metsäalueessa, josta liikkuu paljon huhuja taikuudesta ja eksymisestä sinne, ken on yrittänyt. Vaan sitä ennen teidän tienne johtaa kohti Havulinnaa, Nameleonin armeijan varustusta, ja te alatte nyt metsän poikki lähestyä jo kohoavaa kukkulaa, jossa kivitiilistä rakennettu jylhä linna kohoaa puiden latvojen yläpuolelle. Te kuulette etäältä linnan yhdestä vartiotornista raakkuvat korpit, joiden äänet kaikuvat metsän poikki. Ja kun te nousette tätä kapeaa polkua ylemmäs, te huomaatte, että jokin on vialla, sillä linnan raskaat puiset portit retkottavat selällään, rautaiset saranat ovat sulaneet ja te näette portin edessä silvottuja kruununkaartin nahkahaarniskoissa olevia ruumiita. Te näette hevosen, joka on suuressa verilammikossa kaatunut ehkä yrittäen pakoon. Mitä odottaa syvemmällä, sitä te ette tiedä. Teidän ympärillänne on vain hiljaisuutta. Miten te toimitte? Eldrid, näetkö sinä tämän? Näen. Meidän pitää olla varovaisia. Menemmekö suoraan portista? Minä veikkaan, että
mikä täällä onkin, jos täällä on joku, se on nähnyt jo meidät. Mennään suoraan portista. Tehdään niin. En voi uskoa, että minä olen tällä kertaa se, joka ottaisi toisen reitin kuin suoraan kohti vaaraa. Pysyttele sitten viimeisenä. Teen niin. Menkäämme. Te astelette eteenpäin kuunnellen hiljaisuutta, jota ehkä satunnaiset tornissa raakkuvat korpit rikkovat. Ja te näette ympärillänne kuolemaa. Piiat, lapset, varusväki on tapettu linnan suurelle kivetetylle pihalle. Ja te näette, että sotilaat ovat yrittäneet tarttua aseisiinsa selkeästi, mutta monen aseet ovat sulaneet massaksi heidän käsiinsä. Te näette muutaman muuria vasten retkottavan vartiomiehen, joiden rautainen haarniska on rutistunut rusentaen heidät vain massaksi, jonka poikki verta valuu. Ja keskellä tätä autioitunutta linnan pihaa te näette revityn, repaleisen, sinisen takin, elottoman, monesta osasta rikki revityn, vihreäihoisen peikkomiehen, kenties teidän raudoittajakontaktinne. Aurelio lähtee kävelemään suoraan häntä kohti. Katsoo, onko missä kunnossa. Riittääkö parantamisen taitosi havaitsemaan, mikä tilanne on? Riittää. Lähestyt häntä ja säpsähdät, kun hän yhtäkkiä haukkoo henkeä, vaikka näyttää siltä, mihin moni ihminen olisi voinut kuolla, vaan nämä haavat eivät syystä tai toisesta olekaan hänelle kuolettavia, vaan ne näyttävät hyvin hitaasti höyryävän, melkein kuin parantuen, ja tässä kohtaa pyydän pöytään Valtterin ja hänen uuden hahmonsa. Mitä muut raudoittajat näkevät katsoessaan tätä hahmoa? Muut raudoittajat näkevät tämmöisen mustaluupeikon. Hän on ehkä semmoista keskivertoa mustaluupeikkoa, semmoinen kevyt rakenteisempi. Näyttäisi siltä, että hän on tämmöinen metsän kävijä. Hänellä on yllään suden taljasta tehty metsästysliivi. Hänellä on todella räsyiset ja likaiset vaatteet. Ja hänen raudottaja, no jos sitä voi takiksi kutsua, joka on täysin niin kuin repaleinen, revitty, josta sitä takista on periaatteessa jäljellä vaan se huppuosuus ja vähän niin kuin tämmöistä kevyttä viittaa hänen harteilleen. Ja hänellä on myös, näyttäisi olevan ainakin 2 sarvea. Toinen sarvi näyttäisi olevan semmoinen selkeästi pitempi, joka leijuu tuonne taaksepäin, ja hänen tämmöinen musta niin kuin tämmöinen pehkotukka vähän niin kuin somistaa sitä sarvea, ja se sarvi näyttäisi olevan kaiverrettu, ja se näyttäisi olevan peikkokielellä eri niin kuin jonkinlaista tekstiä ja numeroita. Ja toinen sarvi näyttäisi olevan katkaistu, siitä on vain tynkäosuus. Ja samalla kun hän säpsähtää, niin hän sylkäisee verta suoraan Aurelion naamaan. Ai. Olet hengissä. Joo, aina mä vaan vähän kävelen vaan tästä, niin kyllä tästä kuule ei pitää. Mitä täällä tapahtui? No, ei. Tännehän tuli semmonen vitu Furbred. Sitten minuera. Ja se oli siis ihan outo tapaus. Sillä oli niinku naama niinku metallia, ja se vaan niinku siitä vaan ilmestyi metallia ja aseita, ja se vaan niinku
pisti paikkaa kuule ihan kunnolla. Yksi vihollinen teki kaiken tämän, niinkö? Joo. Siellä se kuule vaan veteli menemään. Minne se meni? No, en mä tiedä, mä olin tajuttomana. Kuka sinä olet? Onko tuo sinun raudoittajatakisi? On. Mun nimi on Golrad. Sinä olet raudoittaja. Joo. Mutta tänne siis piti tulla raudoittajakontakteja, niin missä sinä lapsi? Mistä sinä sait tuon takia? Anna, missä kontaktit on? Hän on raudoittaja. Me olemme... Se olette tosissanne niinkö? Siis mitä? Nainen, lapsi ja Rovenan vakoja. Tää on vitsi alku eikä mikään raudoittajaryhmä, mitä? No ei me varmaan muuten oltais tänne linnan sisälle kävelty. Kuulepas sinä. Ne? Jos minä olisin sinun asemassasi, makaamassa maassa, vihollisen peittoomana, veren ympäröimänä, en ehkä tuomitsisi muita raudoittajia noin herkästi. Mutta toisaalta minulla ei olekaan teidän peikkojen älliä näissä asioissa. No ei kyllä, eikä ole lihastakaan sen edestä, että... Voisimmeko me mennä jonnekin sisälle puhumaan, jos tämä rautahenkilö tulee vaikka takaisin, niin... Joo, mennään vaan isompi sali, mennään sinne. Te saavutte tämän pienen vartiolinnan tällaiseen pitosaliin. Pöydän jalka on katkennut, muutama kuollutta sotilasta, kenties jonkinlainen kokki lojuu huoneessa, mutta te saatte heidät asetettua sillä lailla, miten haluatte tehdäksenne tilaa huoneeseen ja istutte sinne. Kapeat, korkeat ikkunat näyttävät teille näkymän metsän latvoista. Aurelia pitää silmällä Golradia ja hänen kuntoaan. Näyttääköhän siltä, että hän tarvitsee parantamista? Huomaat, ja kaikki tämä kovin hämmentää sinua. Peikoista sanotaan, että heidän haavansa parantuvat nopeasti, vaan nämä näyttävät lähestulkoon parantuvan osittain silmissä. Huomaat, että hän ontuu ensimmäiset askelmat kävellessään, mutta siinä kohtaa, kun olette salin puolella, näyttää siltä, että hänen lonkkansa alkaa loksahdella jo paikoilleen. Olette kaikki ehkä kuulleet, että jos peikot ovat sitkeitä, niin muutamat peikoista, jotka syntyvät mustaluisina peikkoina, ovat ylivertaisia parantumisessa. Ja selkeästi tämä, mitä ehkä Aureliolla on ollut syytä epäillä aikaisemmin, niin Golrad on elävä esimerkki siitä, että se näyttää pitävän paikkaansa. Golrad siirtelee näitä ruumiita pois ruokapöydiltä ja keräilee, siellä on jollekin jäänyt vähän ruokaa kesken, niin hän ottaa sieltä sitten niitä eri ruokia ja syö samalla sen. Niall katselee tätä toimintaa haltioituneena. Hän ei voi uskoa sitä, mitä hän näkee. Tosi hyvä. Joo, tää auttaa. Ihan hirveän alku tulee aina, tiedättekö? Tässä on meidän johtajamme Eldrid. Hauska tavata. Okei. Meidät siis lähetettiin tänne. Onko... Meille sanottiin, että teillä on jotain tietoa Minuarin kirjastosta. Joo. Tavallaan sille vähän se. Eli mut lähetettiin tänne etukäteen. Ja sit mä menin vähän aikaa menin tonne syvemmälle tonne havumettään ja sit tiedätte, että siellä on se muistinmenetyskylä. Tiedätte sen. Kuulitte siitä, eiks niin? Unohduksen. Onko sen unhon hiisi? No jos et tiedätte, joku se. Onko se unhon hiisi? Joo, joku sellainen se oli. Ja sitten sit mä siellä oli niitä, mä menin sinne päin, sit siellä oli siis kärryjälki. Kärryjälki oli siellä. Sitten mä menin syvemmälle katsoa, että mikä meininki siellä on. Ja uskokaa tää älkää. Siellä oli näitä siis kaljuja ja knivdenejä. Oli tatskat. Sitten mä muistan mitä
Alvari sanoi. Ei, Aivar, no se tyyppi. Niin se sanoi, että sitten jos näette semmosia Celestial-seuraajia, semmosia kaljutatska knivdeneet, tietysti, niin sit polttaa ja sitten ne pitää myös polttaa. No ensimmäinen asia, mistä ymmärrän, mitä hän tarkoittaa. Mutta sinäkö olit täällä unohduksen hiiden luona? No, en mä siis mennyt sinne kylään, vaan mä menin sinne. Mä näin ne kärryt. Mä olin siellä kylän reunalla. Mä näin, että siellä ne teki jotain, tiedätkö, näitä taikahiluvitkustelujuttuja. Ja sit mä tulin takaisin tänne. Sitten mä olin kirjoittamassa raporttia, venaamassa teitä. Ja sitten toi rautanaama tuli tänne sisälle. Ovepaukkua Kuulostaa siltä, että sinä johdatit vihollisen tänne. No? Se on mahdotonta. Niinkö? Joo, mä oon niin hyvä. Hyvä. Tämä rautanaama, hakikohan täältä jotain, mihin suuntaan hän meni? No siis viimeinen juttu, mitä mä näin, oli se, että se tosiaan se veti vaan niinku jotain aseita se kehosta vaan, ihan niinku tyhjää vaan. Omasta kehostaan. Joo. Ja sitten sitä yritettiin ampua nuolilla, ammut kirveillä, niin ei mikään metalli, ei mitään tapahtunut. Kuulostaa siltä olennolta, jonka tapasimme aikaisemmin. Joo, ja sit se yritti kuristaa mut hengiltä, mutta sitten mä jätin sille pikku muistan omasta itsestäni. Mitä sinä tarkoitat? Sarvellasi? Joo. Iskit sarvesi hänen silmänsä? Joo. Eli, meidän peikkojen luukato toimii. Vahingoittuiko tämä? Joo. Tai ainakin se näytti sitä, että sitä sattui. Eldrid, ehdotamme, että tapamme hänet välittömästi ja teemme hänen luistaan aseita, joilla voimme taistella tätä olentoa vastaan. Ei, mä tykkään tästä muksusta. Sopii koittaa. Jos nyt emme tapa ketään tarpeettomasti, raudoittajia. Okei. Tämä rautahahmo, Joo. oliko hänellä jotain mukana? Näitkö hänellä jotain? Näinkö mä hänellä mitään mukana? Riittääkö Kolradin havainnointi muistelemaan tätä tilannetta? Riittää. Koitat palata tähän tilanteeseen. Muistat hänen yllään vain tällaisen ehkä rusehtavan repaleisen huppuviitan, joka on nopeasti jäänyt taakse siinä kohtaa, kun hän on syöksynyt kimppuusi. Et näe ainakaan saa palautettua mieleen mitään sen selkeämpää, mitä hänellä olisi ehkä ollut. Ja näinkö mä, että sen koko hahmon keho oli metallia? Koko keho, kyllä. Hän vaikutti kaljulta, aivan täysin veistosmaiset, rautaiset kasvot, jotka tuntuivat vääntyvän vasta, kun iskit sarven kohti hänen silmäänsä. Silloin hän vuosi hehkuvia veripisaroita muutaman valkeaa maitomaista höyryä, jonka Kolradkin tietää minuarien vereksi. Ei sillä ollut mitään. Sanooko nimi Audan sinulle mitään? Kuka? Audan. Ei. Ja olet varma, että ne olivat Kalju ja Celestilin seuraajia? Niin varma kuin mä voin olla. Aivan. Ja Aivar tosiaan sanoi, että ne pistetään sitten kylmäksi. Niin kuin ei mitään kyselyitä. Saman tien pääpoikki. Mutta sinä et tehnyt sitä. No, mun piti tulla ensin ilmoittaa teille. Mä oon niin kiva. Aivan. Mitä me nyt teemme? Kai meidän täytyy nyt lähteä tappamaan Celestilin seuraajat ja yrittää saada tämä hahmo kiinni. Vaikuttaa siltä, että mä ainakaan ole yhtään sen turvemmassa täällä kuin unohduksen hiidellä, jos tämä rautahahmo voi kerran ilmestyä noin yllättäen ja saada tällaista vahinkoa aikaan. Ja tästä on siis joku muutama tunti, niin meillä on vielä
aikaa ottaa ne kiinni. Miten sinä olet elossa? Miksi hän ei tappanut sinua? Oliko se sarven isku niin voimakas, että hänelle jäi työ kesken? Mä oon aika sitkeä, Kolaras. Aivan niin. Sanoiko tämä hahmo mitään? Ei. No, tällä Rautahammalla on kuitenkin intressejä näihin Sadonkirjan sivuihin, joten lähdemmekö matkaan heti? Lähtekäämme. Niall tutkii ennen lähtöä, että löytyisikö tästä näiden ruumiiden keskeltä, tästä hajotetusta paikasta yhtään mitään, mikä voisi olla millään tavalla hyödyksi meidän. Riittääkö Niallin etsiminen, mitä se hänelle paljastaa? Riittää. Tarkistat paikkoja huolellisesti, paitsi tästä salista, myös ulkopuolelta, ja huomaat yhden näistä rautahaarniskansa rusentamista sotilaista. Hänellä näyttää olevan jonkinlainen pitkä sininen viitta, ehkä vanhempi, korkea-arvoisempi sotilas, mahdollisesti linnan vouti, ja hän pitelee avattua pulloa, jota hän ei ole ehtinyt juomaan. Tunnistat vanhan parannusrohdon, keitoksen, joka voi parantaa haavoilta tai ainakin suojata kehoa kivulta niin, että pystyy jatkamaan kamppailussa. Otan tämän pullon mukaan ja sanon muille: katsokaa näitä ruumiita. Näyttää siltä, kuin niiden haarniskat olisivat rusentuneet jonkun voiman syystä heidän ympärilleen. Jos teillä on vielä kypärät mukana Rautatornilta, niin en suosittele laittamaan niitä päähänne. Paitsi ehkä uuden jäsenemme hyväksi voisi näin tehdä, mutta No. hän varmaan siitäkin parantuisi. No minä parannut mistä vaan. Mä oon kuolematon. Kokeillaanko? No niin, anna tulla. Niall, Ehkä myöhemmin. Golrad? Kyllä. Poika. Toivottavasti nukut silmät auki. Kuka sanoi, että minä nukun? Söpöä. Aurelio vetää Eldridia vähän sivummalle. Pitäisikö meidän kertoa tälle Golradille taian käyttämisestä? Jos se tulee taistelun keskellä vastaan, niin kuka tietää, miten hän siihen reagoi? tuo on totta. Mutta ehkä ei vielä. Ehkä voimme hieman tutustua häneen ensin. Selvä. Mä syön vielä viimeisiä eväitä siinä ja ensin paniikissa vähän katon. Ja sitten mä huokasen helpotuksesta. Mä tajuan, että mun taskumatti on edelleen tallessa ja otan ison huikan klunkkia ja pistän sen taskuun. Ja pomo, nyt sä oot vissiin mun pomo ainakin vähän aikaa tai jotain. Niin tuolla on nyt korppeja. No joo, viestikorppeja. Haluatko lähettää jotain viestiä tonne Rautatorniin, että täällä kaikki on kuollut? Tai jotain tämmöistä ennen kuin lähdetään. Kuulostaa hyvältä idealta. Voisimme tiedottaa Celestilin seuraajien läsnäolosta ja varmaan täällä on kaikki kuollut. Niin. Ja sitten kun mä lähden vetämään ja näytän teille sen reitin, niin sit mä en hidastele, että toivottavasti pystytte perässä sitten. Mitä sinä tarkoitat? Et hidastele, Niin. vaan sinä. Juoksen lujaa. Onks toi lyönyt päästä tai jotain? Ehkä sinä voisit hidastella sen verran, että me pysymme perässä, koska meidänkin täytyy löytää sinne. Ai niin kuin puhua hitaamminko? Aurelio. Jatka sinä. Minä voin kirjoittaa sen viestin. Aurelio, päädyt hetkeksi tänne vartiotorniin, missä häkeissä nämä korpit raakkuvat selkeästi hermostuneina tästä ulkopuolelta kuulemastaan melusta. Huomaat, että siellä on eri häkeissä korppeja, jotka osaavat lentää eri puolille Nameleonia. Nidarhiniin Rautatornille on muutamat korpit pystyvät lentämään, mutta se on viikkojen matkan päässä teistä. Teillä on mahdollisuus myös
lähettää etelään päin Haukkatornin rajalinnoitukseen viestiä, joka, sieltä apujoukot saattaisivat olla vain vajaan viikon päässä siitä, missä Nidarhinista niillä kestää kauemmin saapua. Molemmat ovat mahdollisia, mutta sinun harkintasi varassa. Jos mahdollista, niin Aurelio kirjoittaa 2 identtistä, jossa mainitsee, että on lähettänyt sekä Ninardiniin että Haukkatornille saman viestin. Kertoo Havulinnan kunnosta, tästä rautaisesta, oletettavasti minuarista, ja Celestilin seuraajien läsnäolosta Unhonhiidellä, ja että aikovat tutkia Unhonhiittä seuraavaksi. Korpit lehahtavat matkaan ja te olette valmistautuneet laskeutumaan linnan portista kapeaa hiekkatietä metsään ja te huomaatte jo kohdan, missä hiekkatie kapenee ja siitä alkaa pienempiä polkuja ja vain villiä, vehreää metsää teidän edessänne. Onko kaikki valmiina? Kyllä kai. Kyllä. Selvä juttu sitten. Ja Golrad ensin menee vähän rauhallisemmin siihen metsän reunalle. Te huomaatte, että hän vähän niin kuin koskee maata, ottaa soraa. Ja nyt mä muistan. Golrad, huomaat myös tuoksujen joukossa sellaisen erikoisen kirpeän raudan aromin, joka myös saa ikään kuin sieraimesi värisemään ja kuumenemaan sellaisella tavalla, miten taika saa peikot ärtymään. Poju, otapas noi tikaret esille. Mitä? Onko vihollisia lähettyvillä? Mulla on vainu. Onkohan koira? Hän on peikko. Lähestyykö tämä kohde? Ei näytä lähestyvän. Haju tuntuu ehkä olevan maassa. Ehkä se on vuotanut haavoista, minkä olet jättänyt, sillä tarkat silmäsi pystyvät huomaamaan hienoista höyryä muutamasta kohtaa metsän katveesta kuin näistä veripisaroista kohonnutta. Me lähdetään, kuulkaas, jahtiin. Ja Golrad lähtee juokseen täysillä seuraten vainoa. Riittääkö muiden raudoittajien vahvuus tai kestävyys pysymään Golradin perässä? Eldridillä riittää. Riittää. Ei riitä. Eltrid ja Aurelio, te pystytte pitämään päänne kylmänä ja seuraamaan tätä nopeasti puikkelehtivaa aluskasvillisuuden poikki sukeltavaa peikkoa, mutta Nial, huomaat, että askel askeleelta hengitys viiltää keuhkojasi ja te huomaatte myös, että Nialin tahti ei oikein riitä pysymään perässä. Odottakaa nyt Pelkirin nimessä. Golrad. Voitko hidastaa hieman? No mitä nyt? Kaikki eivät ole tottuneet juoksemaan täällä aluskasvislujen seassa kuin eläimet. Moi, tarviiko pikkupoika tauon? Aurelio. Haluatko mä kannan sut? Minä taisin löytää sinulle kohteen, johon testata uutta kykyäsi. Jos voisit hidastaa edes sen verran, että me pysyisimme perässä. Se on teidän niskolla sitten, jos me ei saada sitä kiinni. Olkoon vaan, mutta me tarvitsemme kaikki meidän ryhmämme jäsenet. Golrad lähtee silleen ärsyttävän puoliverkkaisesti löntystelemään sitä päin. Golrad. Edellinen minuari, jonka me kohtasimme, kuoli. Sinulla ei taida voida olla samaa sanottavaa omasta kohtaamisestasi. No ei tonkaan, mutta kyllä mä oon minuari aikaisemmin tappanut, että Mitä? mä näytän noin yllättyneeltä. Mitä? Ja Nial on aivan suu ammollaan, silmät pyöreänä. Mitä sinä tarkoitat? Valehteletko sinä? Haluaisihan se sen tietää. Ja uudella innokkuudella Nial juoksee nyt helpon näköisesti sen kasvillisuuden läpi kohti Golradia. Kerro heti, minkälaisen minuarin... Aikuiset nyt keskittyy.
ja mä keskityn vaan viemään ja eteenpäin. Kolrad jatkaa teidän johdattamistanne metsän poikki. Uusi raudoittajaliittolainen, uusia kysymyksiä ja te matkaatte eteenpäin tunteja, ehkä enemmän, ja metsä alkaa pikkuhiljaa muuttua teidän ympärillänne, käydä vanhemmaksi. Oksat alkavat riippua naavapartaa, metsän oksat alkavat itsessään myös kaartua tiheämmäksi ja tiheämmäksi verkoksi auringon tielle. Valo alkaa siivilöityä himmeämpänä niiden lävitse. Te tunnette metsän raikkaan tuoksun muuttuman lämpimämmäksi, aromikkaammaksi, mutta myös sakeammaksi, kun te jatkatte syvemmälle kohti Unhonhiittä. Jotenkin jokin teissä tietää, että te olette ylittämässä rajaa johonkin vanhaan ja muinaiseen, ja mihin polku sieltä johtaa, siitä me kerromme seuraavassa luvussa. Nial ja Eltrid, te havahdutte. Te ette muista, missä te olette. Te makaatte metsän sammaleilla, muutamat pensaat ja köynnökset hellästi yllänne. Teidän yläpuolellanne metsä näyttää vielä hieman pyörivän. Te näette taivaan rakoilevan lehtien lomasta. Teidän päätänne särkee aivan valtavana. Te tunnette vatsanne kurnivan, teidän kätenne ja jäsenenne tärisevät kuin te olisitte hyvin heikkoina, heräisitte syvästä talviunesta. Te yritätte pakottaa mieleenne, mitä te olette olleet tekemässä. Se tuntuisi tärkeältä muistaa, vaan viimeinen, minkä te sillä hetkellä saatte palautettua mieleenne, on, että te olette matkanneet Kolradin ja Aurelion kanssa, lähestyneet ja ylittäneet Unhonhiiden rajan. Kun te silmäilette tarkemmin ympäröiviä puita, te huomaatte niiden rungoissa ja latvan oksissa hieman jopa suurikokoisia kääpiä muistuttavia risuista ja sammaleesta ja punoksista rakennettuja asumuksia. Muutamia köysiä ja runkoon hakattuja puolia johtaa niille kiipeiltävien portaiden lailla. Nämä ovat metsähaltijoiden asumuksia. Te olette kenties Unhonhiidessä, mutta muuta te ette muista. Eldred. Mitä tapahtuu? Minä en tiedä. Missä Aurelio ja se Peikko on? Eldrid katsoo ympärille ja koittaa tähyillä. Riittääkö Eltridin havainnointi? Riittää. Katsot ympärillesi, ei näy ketään, ei yhtäkään henkilöä, ei edes eläimiä, ainoastaan te kaksi. Huomaat vähän kohotessa myös, että olosi tuntuu oudon kevyeltä. Miekkavyösi on poissa, samoin muut varusteet, käsikanuuna, sitäkään ei näy. Sinulle on ainoastaan ikään kuin pakattu hieman lisää muonaa pieneen laukkuun vyölläsi, mutta kaikki aseiksi laskettava on riisuttu pois. Ja Nial, huomaat saman noustessasi istumaan, ja paitsi että se tikari, jossa kimmeltää
taikuutta hylkivän araskulin musta aine. Se on jäljellä ja tunnet polttelun jossain käsivarressasi. Niall katselee, mistä tämä polttelu tulee. Käsivarteesi on viilletty muista ja jokin kesken jäänyt, joka muistuttaa C-kirjainta. Niall näyttää tätä Eldridille. Minun aseni ovat poissa. Eldrid tutkii, onko hänellä mitään. Ei vaikuta olevan. Niin minunkin Ja silloin Niall havaihtuu ja hän pistää äkkiä tikarin pois ja kokeilee, onko hänen tuhkaan sisältävä pullo, hiukset sen ympärillä sekä sivu tallella. Tuhkaa sisältävä pullo on tallella, mutta sivu puuttuu. Missä se on? Missä se on? Niall yrittää etsiä epätoivoisesti takkinsa sisältä sitä sivua. Mitään ei löydy. Voi ei. Hän katsoo vielä tätä lihaan kaiverrettua tekstiä. Muista C. Kuka tämän on? Olenko minä itse? Ja Niall ottaa tikarin käteen ja kokeilee toiseen käsivarteensa, jättääkö tämä tikari samanlaisia jälkiä. Kipu vihlaisee sinua. Ja kyllä, se on oman tikarisi työtä. Ilmeisesti minun pitäisi muistaa jotain, mutta enpä vain tiedä mitä se olisi. Mitä se on? Celestilin seuraajat. Mehän olimme matkalla. Viimeisin mitä minä muistan seurasimme sitä Kolradia. Sitä peikkoa kyllä. Hän johdatti meidät suoraan surmasuuhun. Tiesin, ettei olisi pitänyt luottaa häneen. Minä olen aina sanonut, että peikkoihin ei ole luottamista. Mutta meidät lähetettiin hänen luokseen. Mitä nyt? Minä en tiedä, mitä tämä voisi tarkoittaa. Muista. Ja Niall katselee ympärille näitä asumuksia. Näyttääkö siltä, että siellä olisi mitään liikettä, mitään toista elävää olentoa ympärillä? Ei minkäänlaista. Ne tuntuvat jatkuvan jokaiseen suuntaan, melko harvakseltaan, vaan kuitenkin on vaikea tietää, missä on tämän metsän raja, mikä on Unhonhiiden aluetta ja mikä linnametsää. Eldrid, jos me vain jatkamme eteenpäin, lopulta me kai tulemme tämän unohduksen paikan rajalle ja palautuuko silloin muistimme vai ei? Mitä meille sanottiin? Ne ihmiset, jotka ovat palanneet, heidän muistinsa ei tainnut palata heidän kanssaan. Ei tainnut, mutta totta kai se on parempi päästä täältä pois kuin jäädä tänne. Tutkitaan nuo asumukset ensin, josko sieltä löytäisi edes jotain johtolankaa ja edes jotain, mikä liittyy tähän, mitä minun pitäisi muistaa. Riittääkö teidän etsimisenne, kun alatte käydä näitä korkealle sijoitettuja asumuksia läpi, kiipeätte köysissä, nousette puihin hakattuja puolia päästäksenne näihin pieniin asumuksiin? Eldridillä ei riitä. Riittää. Asumukset itsessään näyttävät sisältävän hyvin vähän. Ne on selkeästi jätetty, hylätty. Ei minkäänlaisia huonekaluja, ei mitään muuta kuin risuista ja puun kappaleista veistetyt tai punotut lattiat ja seinät. Mutta Niall, huomaat lähestyessäsi jälleen yhtä suurta puuta, mahdollisesti kiivetäksesi sen latvassa olemaan asumukseen, että puun runkoon itseensä on kaiverrettu kuva pitkähiuksisesta haltija-neidosta, jolla on kaapumaiset vaatteet, ja huomaat, että hänen kaksi puista kättä on kaiverrettu puun rungosta ulos käsiksi, jotka pitelevät soihtua
ja toinen käsi pitelee seremoniallista veistä, molemmat niin, että ne pystyy kädestä ottamaan, ja huomaat, että tämän patsaan puuveistoksen edessä on kivinen astia, joka on täynnä vanhoja palaneita ikään kuin hiillosta, jotain minkä voi sytyttää uudelleen. Ja huomaat myös, että oksiin on ripustettu pitkiä kuvakudoksia, jotka näyttävät kuvaavan kenties jotain haltioiden historian vaiheita. Tuo patsas, se taitaa olla Celestillä. Yksi haltiapyhimyksistä. Soihtu ja tikari. Muista se. Olisiko meidän tehtävä jonkinnäköinen uhraus tässä hänen edessään? Mielestäni voimme testata. Minä olen jo vuotanut verta. Haluatko sinä? Lupaan olla hellä. Minä haluan ensin testata vain sytyttää tuon hiiloksen uudestaan. Minä voin auttaa, ja Nial kutsuu tuleen käteensä. Tuli syttyy lämpimäksi, soihtu leimahtaa liekkiin, ja teidän on mahdollisuus ottaa soihtu ja yrittää sytyttää. Eldrid ottaa soihdun Ja liekit leimahtavat. Ne tuntuvat käyvän leimahduksen hetkellä jossain keltavihreässä sävyssä ennen kuin ne palaavat hehkuvaksi, tutuksi tuleksi. Ja kuitenkin tämän tulen tuoksu, se on vähemmän palaneen käryä ja enemmän keväistä niittyä. Se näyttää olevan siinä teitä varten. Tuuli lepattaa näitä suuria kuvakudoksia. Ainakin 3 niistä näyttää olevan vielä kuva, jonka voi silmin erottaa. Nial säpsähtää sitä keltaista sävyä tulessa, mutta sen jälkeen palaa normaaliin ilmeeseen ja sanoo, että vieläkö uhrauksia? Hyvä on Eldrid, minä teen sen. Seremoniallinen tikari ja soihtu. Palaneita astioita. Veri täytyy olla se uhraus. Ja Nial ottaa Araskul-tikarin, viiltää käteensä pienen viillon ja yrittää laittaa tähän alttarille tippoja verta itsestään. Veresi alkaa vuotaa näihin liekkeihin, vaan huomaat, että oranssihtavat lämpimät liekit tummenevat äkkiä mustaksi ja verenpunaiseksi, ja tästä astiasta nousee tumma höyry, ja tarvitsen kummaltakin haitalla kestävyyden taakan. Kestävyyden taidon. Ei riitä. Te molemmat tunnette olonne jo ennestään huteraksi herätessänne, ja te tunnette maan läimähtävän selkäänne, tajuatte kaatuneenne, yritätte katsoa taivasta, etsiä jotain merkkiä, ja näette yhden näistä kuvakudoksista, tällaisen poltetun rovion jäänteet, riimukehän, jonka ympärille haltijat ovat painautuneet ajamaan ja vetämään veitsellä omia hiuksiaan kaljuiksi. Tajuatte kenties jonkinlaisen välähdyksen siitä, mitä muut ovat tässä uhranneet. Niin tai näin, te tunnette oman tajuntanne hapertuvan pois pimeyteen. Nialin silmät näyttävät vielä kerran hänelle muista se, ja sitten te ette muista enää mitään, vaan mitä muistavat Aurelio ja Kolrad. Seuraava luku kertoo sen. Aurelio, seisot myrskyävällä luodolla raunioilla keskellä pauhuavaa tummaa yöllistä merta.
ei mitään muistikuvaa, miten olet päätynyt tähän tilanteeseen, tähän hetkeen. Ainoa mitä huomaat on lähestyvät tumman harmaat pilvet, joiden läpi välähtelee kirkas ukkonen, maalaten esille myös valtavan siluetin riutuneesta miehestä, ja huomaat, että riimu kädessäsi hehkuu tätä minuarien veren maitomaista kirkkaan valkeaa kovaa valoa ympärilläsi, ja sitten kuulet pilvistä sen äänen, joka hyytää luita ja ytimiäsi, joka tuntuu tutulta ja vieraalta samaa aikaa. Aurelio, kuuletko minua? Kuulen. Kuuletko sinä minua? Minä olen Myrskyn Minuar. Sinulla on lahja annettu. Kyllä. Olen nähnyt sinussa voimakkaan potentiaalin. Ja nyt aion antaa sinulle enemmän valtaa, mitä kellään on ollut. Mitä sinä tarkoitat? Sinulla on voima. Sinä saat käyttää sitä. Käytä sitä niin kuin haluat. Ja mitä enemmän sitä käytät, sen enemmän sinä saat. Kiitos. Ja tämä vesi alkaa nyt yltää sinua jalkoihin. Huomaat, että meren aallot ovat hetki hetkeltä tulleet lähemmäs ja alat huomata uuden valon, joka paistaa pilvien läpi. Ikään kuin etäinen metsän lehtien läpi siivilöityvä vihertävä valo niin kaukana. Olet ikään kuin loukussa jonkinlaisessa tilassa, vaan miten päästä pois. Jokin kutsuu sinua, toinen valomyrskyn seasta, pilvien seasta. Aurelio koettaa kontrolloida tätä myrskyä, jotta saisi tehtyä itselleen tien tätä valoa kohti. Riittääkö Aurelion tahdon voima hyödyntämään tätä piilevää minuarin voimaa? Riittää. Kohotat kätesi ja äkkiä myrskypilvet rävähtävät salamoita ja vetäytyvät. Ja näet nyt kirkkaana ympärilläsi metsän kirkkaan auringonpaisteen kuin reijän todellisuudessa taivaan, ja äkkiä singahdat sitä kohden ja äänet, myrsky, kaikki alkaa vaimeta ympäriltäsi. Tempaudut pois tästä tilasta, pois tämän äänen luota, ja äkkiä säpsähdät. Ja olet nyt hämärässä, oksista rakennetussa, kaarevassa pienessä puisessa asumuksessa. Tunnet, että kätesi sykkii sähköistä jännitettä, vaan se on taipunut selkäsi taakse toisen kätesi viereen. Paksut juuret kuin osa puun oksistoa ovat takertuneet niihin ja vetäneet sinut istumaan runkoa vasten kahleisiin. Ja sinä huomaat istuvasi tässä asumuksessa kahlittuna sen runkoon. Et näe ikkunoita siinä, mutta näet aukon tämän asumuksen lattian keskellä. Kenties siitä on joskus alkaneet tikkaat tai köysi, mutta nyt se on vain pudotus 10 metrien päähän alaspäin vehreälle metsäaukiolle. Aukiolle, joka näyttää olevan täynnä samanlaisia kohoavia puita. Ja huomaat aukion reunassa myös valtavan
luolamaisen aukon, joka tuntuu alkavan kaatuneen puun juurakosta kuin jokin mahtava, valtava voima olisi joskus aikoinaan taipunut tästä maan sisälle ja kovertanut tunnelin sinne. Ja hetken aikaa katsottuasi huomaat, et ole hämärässä yksin. Sinuun katsovat kiiluvat viirumaiset peikon silmät. Kolrad istuu myös kädet taivutettuina osaksi puun runkoa. Hän on vankina vieressäsi. Huomaat, että hänet on riisuttu aseista. Samoin on tehty sinulle. Mutta et muista mitään muuta. Viimeinen muistikuvasi on ollut Unhon hiiden reunalta Kolradia seuraten. Vaan Kolrad, sinä muistat, miten te saavuitte täydellä raudoittajajoukolla tämän vihreän aukion keskelle. Sinä muistat, miten piilosta Celestilin seuraajat 3 vihreähuppuista hahmoa alkoivat loitsuta ja tämän loitsun keskelle muut raudottajat kaatuivat tajuntansa menettäen. Ja ennen kuin ehdit käydä uhan kimppuun, tämä rautainen hahmo Minuar tiputtautui selkääsi. Menetit hetkeksi tajuntasi, heräsit näistä juurista ja olet istunut tässä 5 päivää odottaen, että Aurelio, joka on osan ajasta tärissyt kylmää hikeä ja jonka käteen ovat piirtyneet nämä merkilliset hehkuvat riimut. Hän on tärissyt vieressäsi ja avaa nyt silmänsä ensimmäistä kertaa. Oi! Taisi olla elämässä matkalla. Vihdoin. Missä me olemme? Missä muut ovat? Onks mä nähnyt niitä? Onks niitä nähty? Olet nähnyt, että heidät on tajuttomina kannettu jonnekin Celestilin seuraajien toimesta, mutta muuta et tiedä. Olet nähnyt myös, että he ovat olleet kantamassa Aureliota, kunnes tajuttomana tämä hänen riimuihin peittynyt kätensä on tullut näkyviin, ja silloin he ovat pysähtyneet, keskustelleet, ja pian Aurelio on nostettu tänne sinun viereesi, ja loitsu on kahlinnut myös hänen kätensä juuriin. Joo, ne haltijaseuraajat vaan niinku ihan tuli jostain ihan puun takaa, kirjaimellisesti. Mutta siis niinku ne alkoi loitsia, sitten meni tähän Vex, ja totta kai mähän katsoin peikko, niin eihän tommonen loitsu homma juttuun muhun silleen samalla tavalla iske. Niin sitten se tuli taas se metalliläjä Minuar sieltä ylhäältä, kato hyppäs mun niskaan, ja no kyllä, vaikka mua ei tajalla saa kanveesiin, niin kyllä kovalla voimalla saa kuitenkin, tiedätkö? Niin sitten sinä kätesi irti. Riittääkö vahvuutesi, Kolrad? Riittää. Painat juuria vasten ja saat halkeaman aikaiseksi ehkä toisen. Ei vaikuta aivan vielä riittämään saamaan käsiäsi irti, mutta tunnet olevasi lähellä, vaan tällä hetkellä tunnet vahvan jysähdyksen tämän puisen majan katolla, joka melkein tuntuu tiputtavan sen, ja äkkiä veitsi viiltää majan katon auki ja sisälle tiputtautuu rautainen hahmo repaleisessa huppuviitassa, mutta rauta, joka kiemurtelee hänen ihoaan pitkin, ei yllä hänen päänsä yli. Näet, Aurelio, samat terävät naisen feminiiniset kasvot, jotka olet nähnyt aikaisemminkin näyssä, harmaat silmät, harmaat huulet, hiuksetkin harmaat kuin sama rauta, joka on muotoutunut miekaksi, miekan teräksi hänen käteensä,
Mutta huomaat, että hänen toinen silmänsä on tumma kuoppa, josta lähtee viilto, josta yhä kohoaa himmeää höyryä. Viilto, jonka Kolrad on saanut häneen tehtyä. Tämä Minuar katsoo. Kolradin luo työntää veitsen lähelle kaulaa. Celestilin seuraajat ovat ainoa syy, miksi minä en lävistä kurkkuasi juuri nyt. He haluavat pitää vankinsa hengissä. Voi, saisit rukoilla, että minäkin haluan. Ootko varma, että et halua ottaa mahdollisuutta, koska tää on viimeinen kerta? Teitä kuullaan vielä. Ja sinä, ja hän katsoo sitä riimukättä, ellei minua olisi erikseen kielletty, minä olisin katkaissut tuon käden saman tien, vain pelastaakseen osan siitä, mikä ukosta on vielä jäljellä. Kuinka te kehtaatte? Kun itse sanoi, että voima on nyt minun. Jos sinä luulet, että hän sanoi sen sinulle, saatat vielä erehtyä. Mutta ehkä on hyvä niin. Ukko kovertaa sinut ontoksi ja asettuu paikallesi. Ja vaikka tiedät sen, vaikka kerron sen sinulle suoraan kasvoille, sinä ihminen et voi mitään. Mä tunnen pientä jännitettä tässä teidän kahden välillä. Sinä. Hän valehtelee sinulle. Ukko. Voi ukko. Olet mennyt liian syvälle, mutta minä autan sinua vielä. Vaan sinä. Ehkä minun pitäisikin vain, ja hänen sormensa irtoavat rautaisiksi saksenteriksi. Ehkä riittää, että otan tuon kielesi Pelkiristä siinnyt. Kyllä se kasvaa takaisin. Ota vaikka 2. Kuka sinä olet ja mitä sinä haluat? Minä olen Fereis, Minuareista viimeinen. Ja minä aion tehdä koko Nameleonista vain pelkkää kalkkia, kiveä. Ja minä aion saada vuoret vyörymään sellaisena maanvyörynä teidän päältänne, että mitään ei ole jäljellä. Ei tornia, joka olisi vaaksaa korkeampi. Kunhan vain saan kirjan haltuuni, kunhan Celestilin seuraajat antavat minun tavata Aodhanin. Mutta kaikki ajallaan. Minulla on aikaa. Sitä, mitä kuolevaisilla ei ole. Ja äkkiä te kuulette toisen äänen, paljon rauhallisemman. Fereis, minä olen sanonut, että vankeja on kuultava kaksin. Ja te tunnette sellaisen epämiellyttävän väreilyn, joka sulle, Kolrad, kertoo samantien taikuuden suuremmasta lähestymisestä. Ja tämän majan pohjassa olevan aukon läpi kohoaa leijuen tällainen androgyyni haltija, jonka päätä peittää vihreä kirjailtu huppu, joka laskeutuu viitaksi. Sen alla näkyy kaapu. Hänen kädessään on puinen käppyräsauva, jonka ympärille on kiedottu amuletti, jossa on kuparinen C-kirjainta muistuttava riimu. Hän kohoaa paikalle. Hänen syvänruskeissa silmissään on rauhallinen, kenties hivenen haikea katse, ja te näette hänen haltijakorvansa, ja kun hän vetää huppuaan alas, näette kaljun pään, joka on tatuoitu kiehkuraisin, juuria muistuttavin, taianomaisin riimuin, ja hän astelee majan pinnalle. Suokaa anteeksi, minä olen Taureniel,
Celestilin seuraajista vanhin. Minä pahoittelen sitä, että olemme päätyneet tähän tilanteeseen. Minulla on teille joitakin kysymyksiä. Tietäkää, että jos se on minusta kiinni, niin te pääsette kävelemään täältä ehjin nahoin. Me emme tapa. Te ette. Vaikka he olisivat teurastaneet teidät, niin te vain annatte heidän avata kaulaanne vielä syvemmälle. Anna minun nyt tappaa edes tuo peikko. Mutta tämä haltija kohottaa kättään. Ja tämä Minuar hiljenee ja vetäytyy hieman taaemmas mulkoillen teitä rautaisin silmin. Hei, teillä näyttäisi olevan joku juttu kesken. Tarvitteko vähän aikaa miettiä jonkun yhteisen linjan? Tämä kuulustelu on ihan todella tylsä. Aurille sanoo haltijakielellä kunniallisen tervehdyksen Celestilin lapselle. Hän tervehtii takaisin ja vaihtaa haltijakieleen puhuessaan kanssasi. Teillä on monenlaisia keinoja ja on hävytöntä katsoa, miten te olette vanhan kansan verta ottaneet omaksenne niin julkeasti. Se voisi olla lahja, mutta teidän käsissänne siitä on tullut vain veren ja vihan työkalu. Se on kenties suurin tragedia tässä sodassa, vaan minä ymmärrän osin, että tämä ei ole kaikki ollut teidän valintaanne ja myös teitä kohden on tehty vääryyttä. Minä haluaisin tietää, että mikä on teidän tarkoituksenne ja tavoitteenne täällä. Jos epäilen sen olevan verilöyly, niin kenties nyt on hyvä aika osoittaa murheeni joko aiheellisiksi tai sitten virheellisiksi. Jos minulta kysytään, niin vältän verilöylyä viimeisen asti. Siitä mitä tulee siihen, miten tätä voimaa käytetään, onko se väärin tai oikein, niin no, näyttäkää minulle mikä on väärin ja mikä on oikein. Se riippuu täysin siitä, keneltä kysytään. Jos kysyt Celestilin seuraajilta, me haluamme, että vanha tieto on sellaisten saatavilla, ketkä eivät satuta sillä muita, ja hän katsoo myös tätä Minuaria siinä vieressä. Me haluamme siirtää tämän tiedon kirjastolta turvallisempaan paikkaan, sillä tämä Sirpale Minuarien kirjastoa ei ole enää turvallinen. Siinä kaikki. Ja me puolestamme haluamme tuhota tällaiset, ettei kenelläkään olisi pienintä mahdollisuuttakaan saada pahaa aikaan tällaisilla voimilla. Siinä kaikki. Silloin meidän tavoitteemme ovat jokseenkin eriävät, mutta kenties me voimme neuvotella jonkinlaisen sopimuksen, vaan sanoitte, että te haluatte tuhota tämän vanhan tiedon. Ymmärtäkää, että sillä on muitakin rooleja kuin vain tuhota itsessään. Se on saanut tämän maan kukoistamaan, mutta taikuus toimii myös arvaamattomalla tavalla. Siinä on riskinsä, mutta riski on myös, että se lakkaa, jos te tuhoatte esimerkiksi Sadon kirjan. Ja ehkä te tunnutte tietävän tämän, sillä tehän kannatte Sadon kirjan sivua yhä mukananne. Ja hän näyttää sen spiraalikuvioidun sivun. Tämä on löytynyt yhdeltä teistä, lapselta, eikö vain? En ollut siitä aiemmin tietoinen, mutta en ole myöskään yllättynyt. Me olemme ryhmä, mutta me emme kaikki puhu samaa kieltä. Emme tarkoita kaikki samaa, emme halua kaikki samaa. Minä olen valmis puhumaan, keskustelemaan ja neuvottelemaan, mutta en voi puhua muun ryhmäni puolesta. Kolrad ei ymmärrä sanaakaan haltijaa, niin samaan aikaan kun tämä keskustelu on käynyt, niin hän on yrittänyt pikkuhiljaa nitkuttaa käsiään vapaaksi. Riittääkö Kolradin vahvuus tähän viimeiseen etappiin? Ei riitä, mutta hän puskee. Hän on hyvin epävarma
tästä tilanteesta, koska huoneessa puhutaan täysin kieliä, jota hän ei ymmärrä ollenkaan. Ja se riittää. Samaan aikaan, kun tätä keskustelua käydään, Hän yrittää pitää sen piilossa. kätesi rusahtavat näistä juurista vapaaksi. Saat pienen katseen tältä raudan minuarilta, joskin se jää vain katseeksi. Ja sitten siirtyy kuuntelemaan tätä keskustelua, jota tämä haltija jatkaa. Me emme voi sallia sitä, että tieto, jota on varjeltu satoja, tuhansia vuosia, pystyisi vain katoamaan teidän pelkonne vuoksi. Mutta me haluamme kuljettaa sen pois näiltä mailta. Me, Celestilin seuraajat, annamme henkemme, jotta se ei päädy yksinkään vääriin käsiin. Olivat ne minuarin, olivat ne haltijan tai teidän raudoittajien. Siitä haluan antaa sanani. Me haluamme rakentaa paremman tulevaisuuden ja lopettaa vihanpidon. Me emme ole ottaneet osaa sotaan, emmekä me niin aio tehdä tänään. Mutta me emme osaa käydä sellaista väkivaltaa vastaan, mitä te edustatte. Me toivoimme, että teidän seuralaisenne, he ovat turvassa. He ovat unohtaneet, heidät on lähetetty metsän reunaan. Me teemme niin monta kertaa kuin on tarpeellista, kunnes he ymmärtävät lopettaa. Ja me aiomme vain pitää teitä täällä sen aikaa, että pystymme tarkistamaan tuon riimun, miettimään, miten me suhtaudumme siihen, voiko jokin tuosta muinaisesta vielä olla pelastettavissa sen kautta. Jos ei, niin sitten se ei ole meidän asiamme. Tämä raudan minuar puuttuu haltijakielellä. Siellä on minun veljeni siinä kädessä. Jos te ette sitä itse ota, minä otan sen, vaikka joutuisin repimään sen hänen ruumiistaan. Rauhassa, Fereis. Oliko se Aurelio? Tappeleeko ne tai jotain? Mä en ymmärrä yhtään, mitä tapahtuu nyt tässä. Pahoittelut. Hän ei puhu teidän kieltäne. Siinä tapauksessa haluan, että hänkin ymmärtää. Ehkä parempi niin. Peikko. Joo. Me emme neuvottele teidän laistenne kanssa, emmekä ole siihen tottuneet, mutta me emme halua toistaa sitä verenvuodatusta, joka meidän kansojamme on yhdistänyt. No ette varmasti, kun te olette hävinnyt suurimman osa ajasta. Taikuus ei selkeästikään toimi sinuun. Tätä me emme osanneet odottaa. Mikä saisi sinut lähtemään täältä ilman verenvuodatusta? No, mun vuosipalkka on aika paljon, niin se vähän riippuu. Meillä ei ole rahaa antaa sinulle. Oh. Me voimme etsiä jotain muuta arvokasta, jotain sellaista kirjastolta, josta me voimme luopua ja josta kenties joku voi sinulle maksaa, jos sillä on hinta. Eli mun pitäisi vielä itse myydä se joku sivu tai semmoinen, tai mitä ikinä teillä nyt. Tuossa sulla oli joku paperipala kädessä ja... Siitä me emme voi luopua. Se on osa sadon kirjaa. Sun kanssa on tosi vaikea käydä kauppaa. Kenties sinä osaat puhua järkeä hänelle. Minä en ole meidän ryhmämme johtaja. Hän on valitettavasti yksi näistä ilmeisesti muistinsa menettäneistä. En edusta meidän joukkoamme. Jos me haemme heidät takaisin, pystyttekö neuvottelemaan yhdessä ryhmänä? Toivon, että pystymme. Myös me haltijat pyrimme kuuntelemaan meistä vanhimpia. Tässä tapauksessa minua, joten ymmärrän, jos teillä ihmisillä on jokin oma sisäinen järjestyksenne. Hyvä on. Me haemme teidät ja me neuvottelemme, eikö totta? Kyllä. Ja kaikki, mitä olemme teiltä vieneet, te saatte takaisin. Me
Pyrimme ainoastaan lähtemään tiedon kanssa, jos sen sallitte. Fereis, jos sinä haluat tavata Audhanin, uskon, että nyt on sille oikea hetki. No vihdoin, johan te olette sitä siellä kirjastolla panttailleet. Minä näytän tien. Ja tämä Celestilin seuraaja astuu tähän aukkoon ja putoaa vain hetken ennen kuin hän heilauttaa kättään ja jatkaa laskeutumista leijuen. Ja tämä Raudan Minuar ainoastaan astuu aukosta, kuuluu humahdus, jysähdys ja sen jälkeen te näette, miten nämä 2 henkilöä kävelevät tähän syvään tunnelimaiseen aukkoon, kadoten sen hämärään tämän vehreän aukion reunassa. Jäkla sentään, musta tuntuu, että ne ei koskaan lähe. Noniin, katsotaan sun tilanne siellä takana. He tulevat hakemaan meidät. Kuules nyt, Kloppi. Nyt me lähdetään tekemään vähän raudottamista. Ja hän lähtee sitten riisumaan näitä juuria siellä, mitkä pitää Nyt kun kätesi ovat vapaana, se on riittävän helppo vain tehdä. Ja Aurelio, saat kätesi vapaaksi. Sinä et johda tätä ryhmää. Me tarvitsemme Eldredin. Mutta sä sanoit, että sä et johda. Niin nyt kun ne tulee, kato, tuonne porukat, ne tulee uudestaan tuosta reiästä, niin me ollaan täällä. Pistetään kuule homma pakettiin. No, ja Kolran repii oman toisen tämän sarvensa ja antaa sen sulle näin suoraan. Siinä! En tee mitään ennen kuin keskustelut on käyty. Me odotamme. He tuovat Nialin ja Eldredin. Keskustelemme ja neuvottelemme. No mitä luulet, että tapahtuu, kun me ollaan nyt revitty itsemme pois siteistä, jos me vaan odotellaan tässä? Luuletko, että se... ymmärtävät. Sä olet maailman oudoin raidottaja, mitä mä oon koskaan nähnyt. Samat sanat. Mä sanon, että kun mä pystyn haistamaan sen toisen, joka lähti hakemaan niitä, me hiippaillaan. Ja sitten, kun se on tehnyt sen, mitä se ikinä on tehnytkään niille 2 muulle, niin sitten me hoidetaan homma kotiin. Kai sä nyt ymmärrät, että mä teen tän joko sun kanssa tai ilman sua, niin nyt sä saat vaan päättää, tuksa mukaan. Pyydän sinua, että kuuntelisit minua ja jäisimme odottamaan Eldredia ja Nialia. Mä hyppään alas. Ja humahdat tästä suuresta aukosta. Riittääkö kestävyytesi tämän kuitenkin useiden metrien mittaisen pudotuksen maahan? Aivan helposti. Ja jysähdät siihen, kenties polvilumpiosi niksahtaa hieman pois sijoiltaan, vedät sen takaisin, sylkäiset, se ei ole mustaluupeikolle paljoa, ja samalla hetkellä huomaat, miten ympäriltäsi 2 vihreähuppuista Celestilin seuraajaa asettuu valmiuteen, ja tästä me jatkamme seuraavassa jaksossa.